Katseet meihin luokaa siskot, aika tullut on! Meidän edessämme viisainkin on voimaton. Jos kirja myöhästyy, siirtyy hyllyt paikoiltaan. Emme järky, vaikka kohtaisimme asiakkaan. Heikoille voi olla liikaa kutsu kirjaston, mutta ei niille, joita ohjaa vaisto utrion. Päättäjät työ nuijaa, yläpuolellamme kaikuu kahviossa äänitotuuden. Kahvipalan taika on aina suojanamme, tuo merkki älyllisen rakkauden. Ho, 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 ho. Missä liikummekin aina meidät huomataan. Tutturat ja voima saavat meihin uskomaan. Asiakkaat seuraa joukkoamme mahtaa.